Terve, tuossa olen minä. Minun nimeni on Päähahmo. Kyllä minä tiedän köyhää, mutta minkäs voit? Uskotteko, jos sanoisin, että minun tehtäväni oli metsästää teletappeja? En mä sua usko. En mä sulta kysykkää, mene sinne komeroon takas. Anteeksi. Sinä teletappi siellä. Pysähdy. Anteeksi, kuinka minä vain seison? Minä olen sinä oikein aion tehdä tuolla aseella. Ai tälläkö? No ampua tietenkin sut hengiltä. No kenties, saisiko minä anteeksi? No, jos sä kerran on kiltisti pyydä, niin saat. Hienoa. Tarkoittaako sitä, että minä kuolin? Ei tää oikeastaan tunnu hassumalta. Minä oletin, että se olisi tuntunut kivulialta. Kyllä se hieman nipisti, mutta ei se sen pahemmalta tuntunut. No, tää seuraava vähän sattuu. Mitä? Minun nimeni on Päähahmo. Jos ei kelpa, niin tuossa ovi. Alkakaa vetää.